Moi! Onko sun unelmana aika- ja paikkariippumaton työ, jossa sulla on vapaus valita sun työajat ja jossa sä käytät apuna digityökaluja ja myös hallitset ne? Mä oon Valpuri Ahponen ja se oli mun unelma vuosi sitten. Onneksi mä törmäsin silloin Tekijäakatemiaan ja tajusin, että mun hetki on koittanut. On mun aika hypätä suoraan syvään päähän sen sijaan, että mä jatkasin unelmointia, haaveilua ja suunnittelua. Oli aika alkaa ottaa konkreettisia askeleita sitä omaa tavoitetta kohti. Tämän Tekijäakatemian vuoden aikana mä oon löytänyt mun oman suunnan ja mä oon saanut konkreettisia neuvoja ja työkaluja siihen, että miten mä etenen mun polulla askel askeleelta. Mä myös ymmärrän, että mikä on se kokonaisuus siellä sen koko polun taustalla, että minkä takia ne askeleet otetaan tietyssä järjestyksessä. Ja lisäksi mä oon saanut ihan mielettömän Tekijäakatemian yhteisön tuen ja ihania uusia ystäviä. Ja sitä kautta kaikista näistä yhteensä muodostuu se tärkeä tekijä, että mä oon saanut ihan mielettömästi, mun rohkeus on kasvanut tämän vuoden aikana ihan eksponentiaalisesti. Ja sen avulla kaikkien näiden konkreettisten neuvojen ja sen yhteisön ja sen rohkeuden avulla, niin mä oon uskaltanut tulla esiin omana aitona itsenäni ja mä uskallan nykyään markkinoida mun omaa osaamista. Jos susta yhtään tuntuu, että Tekijäakatemia voisi olla sun juttu, jos sä oot kahden vaiheilla, niin ehdottomasti kannattaa lähteä mukaan, et varmasti tuu katumaan. Mä ite jatkan vielä toisen vuoden Tekijäakatemiassa. Olisi mahtavaa saada sut mukaan tähän porukkaan. Tervetuloa!